Tervetuloa meidän erikoisvideon pariin. Meillä on 600 tilaajaa ja tää ei todellakaan ole spesiaali, älkää sitä huoliko. Nimittäin nyt arvostellaan ränkätään meikäläisen 3 pakettia. Nämä on top-paketit, mitkä multa löytyy ja nyt ne ränkätään. Ja sitten me tietenkin aloitetaan numero 3, eli se on näistä 3 huonoin silloin. Ja tähän spotille pääsee CT6192 Avengers Endgame viimeinen taistelulaatikko. Laatikosta löytyy hienoa tällaista Infinity Saga logon merkintää. Siinä on vähän kivaa väritystä. Aika violettimainenhan tää on ja tällainen aika sotaisa. Ja totta kai oikeasta kulmasta löytyy itse Thanos, te mies. Laatikko on vähän kärsinyt, mutta sellaista se teettää, kun näitä käytettynä ostaa, kun ei ole uusiakaan varaa. Paikalle numero 2 pääsee 70901 Mr. Freeze jäähyökkäys. Tää on todella kaunis Batman-laatikko The Batman Movieista. Tässä on tällaista hienoa keltaista, oranssia ja sitten vielä tällaista jäämaista tyyliä, eli aika kauniit värit, voisi sanoa vähän erikoisempi. Tää ainakin omaa silmää tosiaan pistää tosi mielekkäästi. Keltainen ja sininen on aika erikoinen yhdistelmä. Sitten viimeisenä, tai siis ensimmäisenä numero 1 potille pääsee Rivendellin laatikko, eli Lord of the Rings Rivendell 10316. Tässä laatikossa on kestetään Icons-teema, eli alhaalla keltaista merkintää, muuten on ihan musta, sitten vähän tekstiä, eli Rivendell, ja muuten sitten setti löytyy siitä, eli tää on hyvin yksinkertainen ja simppeli, ei mitään ylimääräistä. Eli kuten yleensäkin kaikki isot, ei minkäänlaista sisältöä, pelkästään ulkomuoto. Ja itse mainostamisen puitteissa niin tästä Rivendellistä löytyy 4 eri osaa. Voit katsoa joko 3 ensimmäistä tai vaan pelkästään sen 4. osan, niin pääsee kärryille koko hommasta. Suosittelen katsomaan kaikki, niin saa kokonaiskuvan. Ja me saadaan silloin lisää mainostuloja. No niin, mitä mieltä? Tossa nyt oli tuo meidän rankingia siinä järjestyksessä nämä nyt sitten tulee olemaan. Eli tämä on toiseksi hienoin, tämä on kaikista rumin ja tämä on totta kai kaikista hienoa, koska tämä on kallein. Totta kai, eikö se näin mene? Raha ratkaisee. Mutta ei kai tässä vielä kaikki. Nimittäin meillä on vielä yksi spesiaali. Tää on meille hyvin tärkeä. Ja näin bonuksena meiltä löytyy 40587 Easter Basket. Tää tuli 2023 pääsiäisen aikaa ostojen yhteydessä lisäbonuslahjana. Tää on meille todella tärkeä ja kaunis setti. Eli tällainen hieno vihreä pääsiäisteemana tällainen ruohikko ja vähän tällaista 3 eri vihreitä ja sun muuta. Eli aika söpö, kiva pikkulaatikko. Nyt ne oli oikeasti kaikki siinä, eli meillä oli tää bonus täällä ja tästä on sitten video olemassa, mutta sitä ei ole vielä julkaistu, vaikka siitä löytyy 2 pienempää pätkää, mutta ne ei ole se oikea video. Oikea video sitten julkaistaan joskus myöhemmin, ehkä se voisi olla jonkunlainen spesiaali, mutta nyt ei olla kyllä vielä siinä pisteessä. Mutta sen suuremmitta hyvästi. Whoops! Tää maksaa varmaan 20. Tää maksaa, no tää tuli tilauksien mukana, että tää on varmaan 5. Sanotaan nyt 5. Tää maksaa 100. Joo, 100. Ja tää maksaa 500. Tää maksaa 500.